Tervetuloa kuuntelemaan Nordea varallisuudenhoidon tammikuista sijoituspodia. Meillä on täällä meidän strategitiimistä tänään jälleen kerran äänessä Hertta Alava. Hei vaan. Ville Korhonen. Moi. Ja allekirjoittanut eli Antti Saari. Ja nyt aloitetaan sillä, että sen sijaan, että ruvettaisiin heti ihmettelemään, että mitä maailmassa tapahtuu seuraavaksi, niin mietitään vähän sitä, että mitä maailmassa tapahtui viime vuonna. Ja viime vuoshan oli loppupeleissä aika hyvä vuosi sijoittajan näkökulmasta. Osakemarkkinat kansainvälisesti siellä jossain 18% tuotoissa euromääräisesti. Helsingin pörssi melkein pääsi vesirajan päälle. Ja sitten tietysti siellä ehkä voitaisiin vähän sitäkin käydä, että kehittyvillä markkinoilla oli aika paljon hajontaa. Joo, oli hyvin kaksijakoinen vuosi, että jos katsotaan vaikka latinalaista Amerikkaa, niin sehän oli jopa parempi vuosi siellä kuin tuolla Yhdysvalloissa, eli erittäin vahvaa kaksinumeroista tuottoa siellä, ja sitten taas heikoin markkina globaalisti suunnilleen oli sitten Kiina ja nämä muut siellä välissä, että periaatteessa niin kuin Intia, Korea, Taiwan, Brasilia, ihan hyviä tuottoja todellakin, mutta sitten Kiina on edelleen se 30% siitä indeksistä, niin kokonaisuutenahan kehittyvät markkinat jäi sinne 6% tuottoon, että selkeästi vähemmän kuin tosiaan maailman indeksi 18. Mutta toisaalta sekin 6% ei ole kovin kaukana tällaisesta niin kuin normaalista osakemarkkinavuodesta, että tavallaan ei sieltäkään huonoja tuottoja saatu, mutta jäätiin tosiaan muiden markkinoiden kyydistä. Ja korkopuolellakin tuli sitten loppupeleissä ihan hyvät tuotot viime vuonna. No hyvät tuli. Marras-joulukuuhan oli niin kuin aivan satumaisen hyvää menoa tuolla joukkolainamarkkinoilla ja teki sen, että koko vuoden osalta valtiolainat Eurooppa lähes 6% tuottoa, yrityslainat euroalue olikohan 8% ja sitten riskisemmät lainat, eli kansainväliset high-yield-lainat sekä kehittyvät korkomarkkinat, tuotto oli päälle 10%. Että erittäin hyvät tuotot joukkolainamarkkinoilta. Eli kaikin puolin erinomainen sijoitusvuosi loppupeleissä, paitsi tietysti jos nyt onnistui sitten vähän huonosti hajauttamaan ja sijoittamaan just niille markkinoille, jotka eivät pärjänneet, mutta valtaosa tosiaan niin pärjännyt kyllä erittäin hyvin viime vuonna. No sitten ehkä voisi vähän tutkata tätä, että mitä nyt sitten tältä vuodelta olisi odotettavissa ja tietenkin talouskuva siinä varmaan yksi ja tärkeimpiä tekijöitä, niin Hertta, miltä se nyt näyttää maailmantalouden näkymä tämän vuoden osalta? No sanotaan, että näyttää ihan kohtuulliselta, että mitään hirveän häikäisevää kasvuhan tässä ei ole odotuksissa, mutta ei myöskään mitään niin kuin globaalia taantumaa. Että jos viime vuonna päästiin arviolta sinne 3% kasvuun, niin nyt jäädään ehkä muutama kymmennys alle sen, mutta kuitenkin lähempänä 3 ollaan edelleen. Että jos katsoo sitä alueittain, niin Yhdysvalloissa todennäköisesti kasvu pikkasen hidastuu sieltä yli 2% tasolta, mutta sitten vastapainoksi taas Euroopassa, niin pikkasen kiihtyy sitten, että Euroopassahan nyt varmaan viime vuoden kasvu niin alkoi nollalla, mutta oli kuitenkin lähempänä varmaan 1 kuin 0, mutta tätä nyt voidaan päästä sitten vielä pikkasen parempaan, että siellä on nyt lähinnä sitten Saksa, joka oli viime vuonna tosi heikko, niin on odotuksissa, että se sitten ainakin tässä kesän korvilla alkaa sitten vähän sen piristymään. Ja Kiinassa odotellaan myös ihan kohtalaista 4% kasvua ja Intiassa saa edelleen sitten varmaan sitä nopeinta kasvua, eli siellä 6% päällä jopa mahdollisesti. Mutta että semmoinen kohtalainen kasvu vuosi olisi tulossa ja ehkä se Yhdysvallat on siinä sitten se jännin maa, että itse uskoisin, että kasvu todellakin jatkuu ihan kohtuullisena ja kukaan ei oikeastaan tällä hetkellä pelkää mitään taantumaa siellä. Ja toisaalta sitten jotkut sanoo, että kasvu ei ehkä hidastu siellä juuri ollenkaan, että tässä on ehkä ne vaihtoehdot sitten. Joo, siitä tulee kyllä niin kuin mielenkiintoinen, erityisesti just tämän osalta, että tässä on käyty tätä keskustelua, että tuleeko niin sanottu pehmeä lasku, eli talouskasvu hidastuu silleen sopivasti, että saadaan inflaatio alas, mutta
taantumaan ei sitten kuitenkaan päädytä, ja sitten välillä jotkut on ollut sitä mieltä, että ei se laskeudu ollenkaan, että se jatkaa tuolla liitelyään kovissa kasvulukemissa, ja romahdustakin tässä, tai en mä tiedä romahdusta, mutta semmoista niin kuin reipasta talouden hidastumista ja selkeitä taantumaakin on ennustettu matkan varrella, mutta nyt tosiaan näyttää jopa siltä, että niin kuin odotuksia paremmin mennään ja silti inflaatio on onnistunut hiipumaan sieltä. Tämä niin kuin siinä mielessä on ollut kyllä hämmentävän hyvää kehitystä Yhdysvalloissa. Et se on tosiaan se niin kuin jossain mielessä jopa jokerikortti, että jos Yhdysvalloissa meneekin nyt vielä näitä odotuksia paremmin, niin sitten tästä voi tulla kyllä erittäin hyvä osakevuosi vielä. Joo, ja tosiaan useinhan ajatellaan, että inflaatiota ei saa alas muulla tavalla kuin kasvua hidastamalla. Ja toki osittain näin onkin, mutta täytyy muistaa, että tässähän on ollut hyvin paljon näitä tarjontapuolen ongelmia, mitkä tämän inflaation aikanaan sai ylös. Eli tavallaan kun on saatu nämä tuotantoketjujen ongelmat ratkaistua ja muuta, niin se on jo niin kuin auttanut ja raaka-aineiden hinnat maltillistunut. Eli välttämättä ei tarvitse todellakaan talouskasvun ihan hirveästi hidastua, että inflaatio saataisiin alas. Eli se on se mahdollisuus ja se on se positiivinen mahdollisuus tänä vuonna, että meneekin todella hyvin sitten kaikilta osa-alueilta. Kyllä. Ja nyt kun mainitsit tuon tarjontapuolen ongelmat, niin en malta olla nostamatta tätä Punaisen meren tilannetta. Että miten huolissaan siitä nyt pitäisi tässä hetkessä olla? No onhan se toki tietysti vähän huolestuttavaa, eli siellähän on kyse siitä, että nämä Jemenin huthikapinalliset on sitten hyökkäillyt tämmöisten rahtilaivojen kimppuun, jotka on ollut matkalla kohti Suetsin kanaalia, eli pääsääntöisesti siinä kuljetetaan Aasiasta tavaraa Eurooppaan. Huthit on sanonut, että he hyökkäävät vain näitä Israelin matkalla olevia laivoja kohtaan, mutta tästä en ole aivan varma, mutta joka tapauksessa niin tämähän on tärkeä kauppareitti ja nyt sitten monet laivayhtiöt onkin jo ilmoittanut, että ne sitten aikoo kiertää tuon Afrikan eteläkärjen, mikä sitten tarkoittaa, että matka-aikaa tulee keskimäärin lisää 10 päivää, eli se voi aiheuttaa semmoisia tiettyjä viivästymisiä. Ja sitten tietysti on nostanut jonkin verran kustannuksia, eli rahtien hinnat on tässä niin kuin noussut, mutta me ei olla läheskään siellä, missä me oltiin silloin 2021, kun koronan jälkeen tuli näitä niin kuin rahtien hintapiikkejä, että ollaan kuitenkin niin kuin selkeästi maltillisemmilla tasoilla. Ja toki niin kuin Yhdysvallat on vähän indikoinut, että nyt täytyisi nämä iskut lopettaa tai muuten tapahtuu jotain ikävämpää sitten näille hutheille. Eli pieni semmoinen niin kuin riski siellä on, että se voi niin kuin vähän lisätä taas niin kuin inflaatiopaineet, mutta ehkä se toistaiseksi näyttää kohtuu marginaaliselta. Ja on niin kuin hyvä muistaa myös, että silloin kun Gazan sota alkoi, niin silloinhan me oltiin enemmän huolissaan tästä niin kuin Hormuzin salmesta. Että jos se olisi, Iran olisi tukkinut sen, niin sitten meillä olisi niin kuin öljy ja kaasu ei olisi kulkenut ollenkaan siltä tärkeältä alueelta, jolloin se olisi ollut niin kuin iso isku. Että tämä on kuitenkin mittakaavaltaan vähän toisen näköinen, että enemmän kyse on niin kuin viiveistä. Joo. Ja ehkä nyt tietysti hyvä muistaa myöskin se, että mikä liittyy siihen, mitä sanoit siitä vuodesta 2021, että nyt se kulutus on myöskin taas niin kuin kääntynyt tai painottunut enemmän sinne palvelupuolelle, jolloin tämä niin kuin vaikutus ei myöskään, tai sillä ei saada tavallaan samanlaista vaikutusta tällaisilla häiriöillä kuin mitä silloin, että se on toki niin kuin hyvä myöskin pitää mielessä, mutta huolestuttava tilanne yhtä kaikki, ainakin niin kuin siinä mielessä, että kyllä se jotain häiriötä lyhyellä tähtäimellä saa aikaan. Geopolitiikka ehkä muutenkin on semmoinen asia, mikä nyt on aina hyvä pitää mielessä ja olla siinä mielessä kun kartalla, että mitä tapahtuu, mutta siellä kyllä kanssa sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä koko ajan. Ihan kaikkiin mahdollisuuksiin varautuminen ei myöskään välttämättä ole järkevästi mahdollista. Ehkä siihen nyt sitten vielä jatkaakseni tätä poliittista keskustelua, kun siihen nyt mentiin, niin Yhdysvalloissahan on presidentinvaalit tulossa tänä vuonna ja sieltä nyt sitten kyllä niin kuin mielenkiintoista nähdä ihan jo se, että kuka on republikaanipuolueen ehdokas. Tällä hetkellähän Trump näyttäisi olevan aika vahvoilla, mutta sitten miten tämä kevät ja alkukesä tässä menee ja mitä kaikkia esteitä sinne hänen polulleen vielä saadaan aikaiseksi, niin on kyllä niin kuin mielenkiintoinen kysymys ja sitten on myöskin hyvä muistaa se, että vaikka hän ei nyt varmastikaan samanlaisia veroaleja tule lätkimään tuonne, mitä silloin
edellisellä kaudella, niin silloinhan hänen piti olla ihan hirvittävä katastrofi, jos Trump valitaan presidentiksi osakemarkkinoille, ja kuitenkin sitten viime kädessä niin markkinat pärjäs siinä ihan hyvin, että vaikka Yhdysvaltain presidentti on erittäin vaikutusvaltainen henkilö ja sillä voi olla niin kuin talouden kannalta merkittäviäkin vaikutuksia, niin markkinoilla sitten moni muukin asia kuitenkin viime kädessä vaikuttaa. Ja tosiaan me ei oikeasti tiedetä vielä tässä vaiheessa, että millaista politiikkaa Trump tulisi presidenttinä ajamaan. No sitten hypätään ehkä vähän politiikasta takaisin tuonne talousmaailmaan ja sitä inflaatiokeskustelua tuossa jo hieman heräteltiin. Nythän se alkaa vähitellen jo tuossa hiipumaan, niin mitä se sitten tarkoittaa rahapolitiikan kannalta? No kyllähän odotukset rahapolitiikan maltillistumiseksi on aika optimistiset tällä hetkellä, että markkinat hinnoittelee niin euroalueelle kuin Yhdysvaltoihin, niin sellaista 5-6 kappaletta ohjauskoron laskuja, eli tarkoittaa sitä, että ohjauskorot tulisi prosenttiin jopa 1,5 prosenttiyksikköä alemmaksi. Eli selvä niin kuin käänne rahapolitiikassa. Yhdysvalloissa keskuspankki on sanonut, että he myös niin kuin näkee ja ottaa tämän jo ihan niin kuin positiivisena merkkinä tämän inflaation maltillistumisen, ja rahapolitiikan löysentäminen on ajankohtaista sitten tänä vuonna, milloin ensimmäinen koronlasku sitten mahdollisesti saataisiin. No vähän tämä sijoittajien hinnoittelu sille tuossa heiluu, mutta jos oikein nopeasti korkoja lähdetään laskemaan, niin kuka tiesi jo maaliskuussa, mutta kesällä sitten viimeistään, se on se niin kuin markkinoiden näkemys tästä asiasta. Yhdysvaltain keskuspankki ei ole itse niin kuin asiaa mennyt naulaamaan, että luonnollisesti riippuu siitä, että miten talousluvut kehittyvät. Euroalueella keskuspankki ei ole sitten sanonut vielä, että koronlaskut olisivat aiheellisia. Nähdään edelleen niin kuin inflaatiopaineita johtuen palkkainflaatiosta, mutta kyllä markkinat odottaa, että euroalueella myös sitten rahapolitiikka kevenisi, ja aikataulu olisi niin kuin samanlainen, että mikäli EKP sitten ripeämmin alkaa näitä korkoja laskea, niin kuka tiesi maaliskuussa, mutta tuolla touko-kesäkuussa sitten viimeistänsä, vaikka keskuspankki on hyvin niin kuin voisi sanoa haukkamainen edelleen tämän niin kuin inflaation osalta, mutta talousluvut on niin kuin vaisumasta päästä euroalueella, ja samoin sitten yritysten näkymät on, ei nyt missään pahan taantuman tasolla, mutta alle kasvurajan, eli kyllä niin kuin kaikin puolin monet ekonomistit sanovat, että näillä talousluvuilla niin rahapolitiikkaa normaalisti jo kevennettäisiin, että odottaa vaan sitä, että keskuspankki tuumaa inflaation sitten tuosta kunnolla talttuvan jatkossa ja lähtee keventämään myös täällä euroalueella sitä politiikkaansa. Tämähän on siinä mielessä jopa niin kuin vähän mielenkiintoinen, että Yhdysvalloissa, jossa kuitenkin talouden mittarit sinänsä on ihan hyvillä tasoilla ja kasvu ihan kohtalaisen piirteitä, niin siellä puhutaan jo korkojen laskusta, ja sitten taas euroalueella, missä talous selkeästi on aika heikoissa kantimissa tällä hetkellä, niin ollaan vielä sitten vähän ehkä jälkijunassa tämän suhteen. Mutta kaiken kaikkiaan niin korot on ihan sijoittajan näkökulmasta hyvillä tasoilla. Eli jos joukkolainen kuuluu salkkuun, niin edelleenkin hyvä aika niitä sinne hankkia, vaikka vuoden lopussa nähtiinkin aika reipas korkojen lasku valtionlainakoroissa, pitkissä koroissa. Mutta edelleenkin korot on niin kuin hyvillä tasoilla. Mitä sopii odottaa tuottoja? No, hajautetun korkosalkun korkotaso tällä hetkellä noin 4,5%. Se on ehkä semmoinen ihan realistinen odotus sille, mitä korot voisi tuottaa. Eli tämä niin kuin markkinoiden hinnoittelu rahapolitiikan kevenemiseksi on tällä hetkellä melko optimistinen. Ja jos siihenkin niin kuin päästäisiin, niin sen myötä sitten voisi sanoa, että ollaan aika hyvässä tilanteessa korkomarkkinoilla ja korkotuottojen osalta. Tuo onkin erittäin hyvä nosto, että vaikka me nyt ollaan
paljastetaan se nyt tässä vaiheessa podia, niin ihan positiivisia osakkeiden näkymien osalta, niin kuitenkin tärkeää myös pitää mielessä, että aika monella varmaan jäänyt tässä viimeisen vuosikymmenen aikana, kun korot oli nollissa, niin ne joukkolainasijoitukset sitten vähän vähemmälle huomiolle, ja kyllä se niin on kuitenkin myöskin, että jos niitä siellä omassa sijoitussuunnitelmassa on, niin näillä korkotasoilla niitä kyllä kannattaa sinne salkkuun sitten lisäillä silleen, että päästään sinne vähän lähemmäs niitä oikeita tasoja. Ne kuitenkin ne joukkolainasijoitukset sitten siellä suojaa sitä salkkua niiltä mahdollisilta myrskyiltä, mitä voi tuolla osakemarkkinoilla vaikka näkyä, jos taloudessa meneekin heikommin kuin mitä me tällä hetkellä odotetaan. Et varsinkin jos se ero siihen omaan sijoitussuunnitelmaan on hirvittävän iso, niin kyllä niiden lisääminen kannattaa sitten vähitellen jo aloitella, jos ei sitä ole jo tehnyt. Hypätään siitä sitten, päästään näiden talousnäkymien ja keskuspankin ja inflaation kautta jotenkin yritysten tuloksiin, niin sieltähän on ihan kohtalaista kasvua tai jopa aika pirtsakkaakin kasvua luvassa tänä vuonna, ja siihen nyt ehkä pari päällimmäistä syytä. Yksi on ihan puhtaasti se, että kun nyt on pari vuotta menty sellaisessa jonkun asteisessa alhossa, eli tulokset eivät ole juurikaan kasvaneet kansainvälisesti, niin jo pelkästään tällaisista heikoista ajanjaksoista, kun tullaan, niin tyypillisesti voidaan nähdä semmoista pikkusen pirtsakampaa kasvua. Ja sitten jos miettii tätä talouden kokonaisuutta, ne palkkapaineet on kuitenkin kansainvälisesti hiipumassa. Ja jos katsotaan yrityksiä tai yrityskenttää kokonaisuutena, niin palkat on oikeastaan se kaikista oleellisin kustannuserä. Vaikka eri toimialoilla voi olla vaikka raaka-ainekustannuksia ja muita tällaisia, niin ne sitten kuitenkin on viime kädessä jollekin toiselle toimialalle liikevaihto, että ne ei siinä kokonaisuudessa samalla tavalla näy, mutta palkat näkyy. Ja se, että ne palkkapaineet hellittää, aletaan päästä sinne lähemmäs tuottavuuden kasvuun vastaavia tasoja, niin se tuo sitten kustannuspainetta alas, ja samaan aikaan kuitenkin liikevaihtojen kasvu on ihan pirteätä, mikä tulee pitkälti siitä, että talouden kasvu on kuitenkin ihan kohtalaisen ripeätä, vaikkei nyt mitään hirvittävän voimakasta olekaan. Ja sillä saadaan, ainakin meidän näkemyksen mukaan, niin tänä vuonna kyllä sitten ihan hyvin noi osakekurssit nousu ainakin kansainvälisesti, mutta sielläkin on sitten alueiden välillä jonkunnäköisiä eroja. Joo, kyllä aikamoisia eroja tulee tosiaan kaikille alueille. Oikeastaan ennustetaan positiivista kasvua tänä vuonna, mutta että kyllä ne kehittyvät markkinat on tällä hetkellä siellä odotusten kärjessä, että varmaan semmoista keskimäärin parinkymmenen prosentin tuloskasvua saataisiin sinne, ja siinä on selittäviä tekijöitä, muun muassa se, että Korea ja Taiwan, niin siellähän oli viime vuosi tulosmielessä tosi negatiivinen, eli kun puolijohdesykli niin oli viime vuonna aika heikossa jamassa, varastot kasvoi ja siruja meni paljon heikommin kaupaksi, niin tänä vuonna sit odotetaan aika merkittävää käännettä, ja nämä on tosiaan sen tyyppisiä tuotteita, että näissä yleensä hinnat ja määrät liikkuu aina samaan suuntaan, eli sitten nyt tänä vuonna sekä volyymit kasvaa ja sitten hinnat nousee, niin sieltä tullaan varmaan tekemään aika hyvää tulosta. Sitten myös Brasiliassa on näitä syklisiä yhtiöitä, niin sielläkin odotetaan, että tulokset kääntyy sieltä negatiivisesta positiiviselle tänä vuonna, ja sitten Kiina ja Intia sitten enemmän semmoista vähän stabiilimpaa positiivista kasvua. Eli Kiinassakin viime vuonnakinhan tulokset on kasvanut, vaikka pörssissä ei sitä ihan huomattukaan. Ja Intiahan on sitten tosiaankin sen tyyppinen maa, jossa tyypillisesti aina nähdään niin kuin kaksinumeroista tuloskasvua. Eli siellä on ehkä niin kuin ne vahvimmat, mutta kyllä niin kuin Yhdysvalloissakin edelleen. Että vaikka Yhdysvallat oli 2023 kuitenkin se parhaiden tuloskasvujen maiden joukossa, että päästiin sentään vähän niin kuin plussan puolelle, niin edelleen voi olla, että päästään kaksinumeroiseen kasvuun. Ja Euroopassa sitten ehkä tämä alkuvuosi voi olla vielä pikkasen heikkoa, mutta että loppuvuonna sitten aletaan palautua, eli kyllä täälläkin varmasti positiiviseen kasvun koko vuoden osalta. Ja jopa Helsingissä. Kyllä nyt niin kuin ennusteet on, että Helsingissäkin saataisiin se positiivinen tuloskäänne aikaiseksi, että kautta linjan näyttää aika hyvältä, mutta tosiaan kehittyvät markkinat siellä parhaiden joukossa. Ja ehkä tuossa vielä otettava semmoinen niin kuin pieni positiivinen mahdollisuus, mikä ei ole siis meidän niin kuin peruslähtökohta, mutta jos miettii tätä niin kuin just näitä syklisiä aloja, jotka on ollut aika haasteiden kourissa tässä viime vuoden aikana, niin jos tämä teollisuuden suhdanne lähtee tästä elpymään, mikä
mitä toivotaan, ja jos se lähtee elpyä pikkusen voimakkaammin kuin mitä monet ajattelee, niin siellä voidaan kyllä sitten nähdä reippaastikin tällä hetkellä ennakoituu voimakkaampaa tuloskasvua myöskin, että sieltä voi tulla hyviäkin positiivisia yllätyksiä siltä puolelta. Mutta se on ehkä enemmän tämmöinen positiivinen riski kuin varsinainen ennuste siinä mielessä. Mutta ihan hyvä kokonaisuutta siis tässä, että jos asiat menee niin kuin me arvioidaan, niin tästä tulee jälleen hyvä vuosi sijoittajalle, ei ehkä aivan yhtä hyvä kuin viime vuodesta. Viime vuosi nyt kuitenkin sitten myöskin sanottava, että poikkeuksellisen heikon edeltäneen vuoden jälkeen niin oli kyllä poikkeuksellisen hyvä sijoitusvuosi, että tästä sitten ehkä vähän enemmän tällaista normaalia, osakkeet pärjää hyvin, joukkolainoja paremmin, mutta joukkolainatkin pärjää hyvin, jos nyt näihin arvioihin on uskomista, ja mehän tietysti niihin uskotaan, eli sillä, tai näihin kuviin ja tunnelmiin ehkä hyvä lopettaa tämä tammikuinen sijoituspodi, ja sitten palataan taas näihin asioihin helmikuun alussa. Kiitos kaikille kuulijoille, ja oikein talvista tammikuuta. Kiitos. Kiitos, moi moi.